Mun nimi on Isak Elliot Lundén ja oon syntynyt Töölössä. Muutettiin heti Vaasaan. Lapsena mä olin ehkä vähän, monen mielestä varmaan vähän outo. Mä muistan päiväkodissa, mä halusin aina olla pikkumyy tai Peppi Pitkä tossa. Mä olin siis joku 4, 5. Ja mä olin silleen, että mä en niin kuin lähde päiväkotiin, ellei mä saa olla pikkumyy. Ja sitten oli sama keissi, kun mä halusin olla Peppi Pitkä tossa. Mulla oli ollut tollaisia vaiheita. Mä olin aina ehkä vähän erityyppinen kans ala-asteella kuin muut, jotka pelas lätkää ja foodista ja näitä, mitä nyt nuoret kunnit yleensä harrastaa, varsinkin niihin aikoihin. Mä kokeilin kaikkia noita juttuja. Mä kokeilin sählyä, lätkää, foodista, uintia, kaikkea, mutta se urheilu ei sit vaan niinku mitenkään lähtenyt. Mä olin aina vähän ehkä sillä tavalla ulkopuolella. Mun niinku musiikki-intohimo lähti ehkä siitä, kun faija on tehnyt musaa. Aina faija on ollut monessa bändissä, ne teki eka sellaista punk rock -tyyppistä, sellainen bändi kuin The Evil Sons. Ja sitten sen jälkeen se alkoi tekemään niinku ska-reggae ja tälleen, niin mä olin ihan niinku lapsesta asti aina kuunnellut faijan demoja ja käynyt kattoo sen keikkoja ja näin. Se ehkä sit lähti sieltä. Mä en tajunnut vielä nuorena silleen, että mä tykkään musiikista, kun se oli niin jotenkin varma juttu, että ei, että kyllä mun ikäinen poika, niin kyllä mun pitäisi tykätä vaan lätkästä tai foodiksesta tai tälleen, että joku teatteri tai musiikki, niin se oli vähän niin kuin out of the question, mutta ala-asteella mä menin just noihin kaikkiin joulujuhlien jotain musikaaleja, mitä ne teki siellä koulussa. Mä menin aina niihin messiin. Ja sit mun musiikkiopettaja otti itse asiassa yhteyttä mun faijaa ja sanoi, että tää ehkä on Iisakin intohimo, tää musiikki. Että pitäisikö teidän kokeilla tällaista yhtä kuoroa, tällaista poikakuoroa kuin Cantores Minores. Ja se ei kuulostanut kovin hyvältä idealta silleen, että mä olin silleen, että ei niinku mitään chanssia, että mä menen johonkin kirkkokuoroon. Että ei mitään chanssia. Sitten faija oli silleen, että me nyt kokeile sinne. Ja sitten mä menin sinne kokeilemaan. Se on aika arvostettu kuoro ja siellä oli niinku auditionit. Ja sitten mä menin sinne. Se oli aika huonoa aikaa, mä en tykännyt siitä yhtään. Mä olin siellä kuorossa, menin itse asiassa Espoosta 6-vuotiaan. Mä hyppäsin siitä Dösää, sit mä menin Kampista Sporalla sinne treeneihin. Ja tässä on yksi juttu siis, jos mulla olisi 6-vuotias lapsi, en mä herranjumala antaisi Espoosta mennä silleen Dösää, sit siitä Sporalla, out of the question. Mä en tiedä mitä ne kelasi siinä, mutta silleen mä tein 3 vuotta. Sit mua kiusattiin siellä aika paljon, koska mä oon suomenruotsalainen ja mä en siis osannut oikeesti sanaakaan suomea. Se oli ehkä kiitos ja moi. Ne niinku lähti aika hyvin, mutta muuten mä en osannut ja sit se jossain vaiheessa ei vaan tuntunut enää kivalta. Varsinkin noin nuorena silleen, koska et sä tajuu, että miksi ne kiusaa. Sä alat sit kelaa, että sussa on oikeesti jotain vikaa ja tälleen. Sitten mä lähdin sieltä, mut muistan mä sanoin mun porukoille silleen, että kyllä mä tykkään tästä musiikista kuitenkin. Ja olisinko mä sanonut vielä, että mä oon niinku parempi laulaa kuin kaikki noin muut tuolla kuorossa, että mä haluan jatkaa, mutta jotain muuta, että mitä vois tehdä. Sitten mä muistan, musta tuli aika iso My Chemical Romance-fani, eli tällainen punkkibändi. Aloin kuuntelemaan siitä Green Day, Billy Talentia, eli se tuli niinku mun oikeesti se kunnon selkeä musaintohimo tuli niinku punk rockin kautta. Ja aloin kuuntelemaan noita kaikki. Musta on hyvä kuva, kun mä istuin faijan harteilla, oltiin kattoo My Chemical Romancein keikkaa. Sitten siinä oli meidän vieressä oli 2 tyttöä, jotka itki. Sitten mä oon silleen, että hei faija, onks nuo kaikki ok tuolla, että ne niinku itkee. Sitten faija oli silleen, että joo, että ne itkee, koska ne on fiiliksissä tosta bändistä. Ja kaikki tällaiset oli silleen, kaikki tollainen oli silleen, what, että oikeesti onko tää niinku näin tärkeet näille. Ja se oli jotenkin siisti hetki. Musta tuli sitten totta kai sen keikan jälkeen vielä isompi fani. Sitten tuli Justin Bieber. Ja musta tuntuu, let's be real, niinku oikeesti, let's be real, jos sä oot syntynyt 2000 tai 98, 99, kun Bieber tuli, aika moni kundi oli fani, mutta ne ei vaan sanonut sitä, koska se oli cool, että sä et tykkää siitä.
Bieber ei ole cool, tietysti, koska tytöt diggas siitä. Sähän haluat niiltä nuorilta tytöiltä sitä huomioon, mutta sä et saa sitä, koska joku Justin Bieber heittää se fledaa tällä ja saa sitä huomioon. Mä diggasin tosi paljon, sit himas just sille, mä oon vaan sille, ei, mitään tällaista, mä kuuntelen vieläkin punkkia tälle. Sitten mä himas kyllä kuuntelen aika paljon Bieberia ja aloin katsoa. Sitten mä aloin ostaa vähän samoja kenkiä, mitä silloin. Ja musta tuntuu, että aika moni teistä teki sama homma. Kyllä se Bieber natsas. Ja siitä mä tulin niinku innostuin niinku popista. Ja se oli niinku Bieberin kautta. Totta kai, koska Bieber oli vähän niinku mun ikäinen. Se on joku 4 vuotta mua vanhempi. Mutta anyway, se oli vähän sitä samaa. Että se ei ole silleen, että sä menet kuuntelemaan Justin Timberlakea, joka on niinku sua selkeästi vanhempi. Sä pystyt sitten jotenkin relateaa siihen. Ja sitten tuli Bruno Mars kuvioihin mukaan ja mä aloin kuuntelemaan siitä. Silloin oli sellainen biisi kuin Billionaire Travis McCoyn kanssa. Ja mä kuuntelin sitä tosi paljon. Sitten mä opin sen biisin silleen ulkoa, mut en mä osannut englantia, niin se oli nyt jotain kieltä vaan, mut silleen kuulosti samalta. Ja sit faija tuli mulle koputtaa mun huoneovetta ja sit se oli silleen, että hei, pitäisikö kuvaa tää, kun sä laulat tää, laitetaan se YouTubeen. Sitten mä olin ei, että kaikki mun frendit vaan shittaa mun päälle sit koulussa silleen, että tää ei oo hyvä idea. Mut sit se oli silleen, hei, come on, tää on tosi kova. Mä olin silleen, okei, tehdään. Ja sit me kuvattiin se ja laitettiin se YouTubeen. Ja se otti aika paljon views ja siihen aikaan se otti joku 30 000 viewsia, mikä on niinku siihen aikaan Suomitubessa aika silleen, se on aika hyvin. Siitähän mähän olin ihan kinginä sit koulussa. Meitä on stara. Mä oon stara. Mä oon big star. Ja yhtäkkiä tytöt ei niitä kiinnostanut yhtään. YouTube-videon jälkeen ne kiinnosti yhtäkkiä. Sitten sen kautta tuli Svenska Teatterilta tuli viestiä, että ne tarvitsi niinku nuoren pojan, just mun ikäisen pojan johonkin niitten hommaa. Mä lauloin siellä. Se oli sellainen kuin kabaree. Niin mulla oli sellainen, mä vedin yhden biisin sen koko, niinku, onko se näytelmä, sen näytelmän aikana. Sitten mä jatkoin sitä teatterijuttua, sit tuli lisää noit musikaaleja ja sit se loppui siihen, että mä tein siis Christina från Duvemåla, joka on noiden ABBA-kundeen tekemä musikaali, siis Björn ja Benny. En mä tiennyt ketä ne on. Nyt mä tajusin, että se on ihan sairaan kova juttu. Kun on niinku legendat ollut siellä messissä. Mutta just kun mä tein sen näytelmän ja sen musikaalin, niin me oltiin käyty Fajan kanssa ekaa kertaa studioon. Mä olin päässyt niinku sen friendin studiolle, missä ne on tehnyt musaa. Ja sit Faija oli kirjoittanut mulle jonkun biisin, koska en mä osannut kirjoittaa mitään silloin. Ja se oli silleen, että okei, lauletaan tää ja pistetään pyöriin ja se oli ihan crazy, silleen, mikki, missä on kaikki pop-filterit ja kaikki, se näyttää niin fäänisiltä. Mä oon silleen, että tällaista niinku oli Bieberin leffoissa ja tällaiset, tää on niinku sama homma. Mä muistan, mulla oli sen ajan sellainen ihastus, yksi tyttö Granista, niin mä tiesin, että mä menen studiolle, niin mä laitoin sille, mä olin siis 10 tai 11. Mä laitoin sille viestiä, että mä menen nyt studiolle, että venän muutama päivä, että kohta mä niinku blow uppaan. Sitten muutama päivä. En mä tajunnut, se on studio, superstar. Silleen, ne on ne askeleet. Jos puhutaan siitä, että sä droppasit sun ekan sinkun. Se oli sinkku silloin, eikö se ollut New Year Home? Sä laitit ulos. Mä olin tyli just täyttänyt 13 joo. Tai 12. Ja mitäs kuinka paljon sä tiesit siitä, että mihin sä oot niinku astumassa? En yhtään. Ja mun faija ei tiennyt yhtään. Silleen, että faija on tehnyt musiikkia, mutta ei se ole ikinä ollut niinku major labelilla. Se on tehnyt sitä, kyllä ne meni ihan hyvin yhden bändikaan, mutta ne ei ollut millään ison lafkalla. Ei me tajuttu yhtään mitään. Voisin kuvitella, että jos faija olisi nyt samassa tilanteessa, tai pitäisi niinku relive that, niin ei se varmaan, se on käynyt. Olis kaikki äänettömät. Mut joo, niin siis ei me varmaan lähettäisi tähän niinku uusiksi. Kyllä se on tuonut mukana aika paljon niinku, tai se on ollut rankkaa perheelle ja näin. Ja tavallaan siis musta mä oon aina all for going for your dreams, mut
en mä tiedä, jos tulisi joku 12-vuotias poika silleen, että joo, että mä haluan nyt sainaa mut tänne, että mä haluan tehdä tän tosi paljon, mä sanoisin kyllä silleen, että mieti 2 kertaa, mutta totta kai jos se on sulle maailman tärkein juttu, niin totta kai go for it. Jos sulla tulee chanssi, se oli mun mielestä muutenkin mitä Faija sanoi silloin, että kun jengi totta kai kysyi siltä, että eikö Ikko on vähän liian nuori, niin se sanoi, että jos mulle olisi annettu tällainen chanssi ja näin, niin, tai ne ei halunnut sitä, että mä sit istun tiedätkö, jossain bändikämpässä 25-vuotiaan silleen, että vitsi, että oli chanssi. Että oli niinku chanssi, niin se halusi niinku antaa sen chanssin mulle heti. Joo. Se hauska juttu, että varmaan ne mun uran 3 eka vuotta, niin ei ollut, siis mä en tajunnut silleen, että kun mä en tajunnut sitä koko juttua. Mä en tajunnut, että okei, että tää on niinku oikeesti iso juttu, että se jengi painaa tosi kauan duunia, että pääsee tähän ja näin, mutta kun sua vähän niinku viedään siihen mukana, totta kai mä tein silleen paljon duunia, mutta se oli ehkä erilaista, se oli sellaista, että paljon niinku edustus ja mä oon monessa mestassa ja teen paljon keikkoja ja näin, mutta mulle aina silleen kerrotaan, että mä menin vaan autoon ja mua vietiin siihen, missä mun piti olla. Mutta sitä ei niinku silleen tajunnut, mä sen 3 ekan vuoden aikana mä en edes tajunnut silleen, että okei, tää on tosi vakavaa ja silleen tää on niinku business. Mutta sen kaiken on niinku alkanut tajua sit vähän myöhemmin, että mä oon tajunnut sen oikeesti silleen kunnolla ehkä 2 vuotta sitten silleen, että miten tää homma toimii ja miten, koska tossa totta kai alussa oli se, että joo, että New Way Home oli hemo bangeri, mutta siinä oli kans se, että mä olin tosi nuori, söpö pikku poika. Tiedätkö, että siinä oli se oli myös siellä mukana. Sama mikä Bieberillä näillä on ollut silleen tosi nuorena. Mut sit sä alat kasvaa aikuiseksi tälleen, ja sit se juttu hävii. Ei jengi oo mulle tai Bieberille tai silleen, että onpa se söpö ja tälleen, tiedätkö, että siksi ne vähän niinku fanittaa. Että se on niinku nuori, pieni ja silleen hauska söpö. Vaan sit se niinku musiikki alkaa olla se tärkein juttu. Totta kai kasvan aikuiseksi, mutta kasvan myös sille artistina. Ja sit jossain vaiheessa mä oon silleen, että hei, että mä haluan alkaa tekemään muovaa musaa. Että mä haluan alkaa kertoa mun omia storeja. Mä haluan, että mä löydän mun oman soundin ja mun oman jutun. Että miksi mua kuunnellaan mieluummin kuin tätä toista artistia tai jotain tällaista. Sen haluaa alkaa löytää. Ja just kertoo omaa tarinaa. Ei sulla hirveästi tarinaa kertoa 12-vuotiaan silleen, että mitä sä nyt, missä nyt kerrot, sä oot elänyt 12 vuotta. Mulla oli sulle, ei nyt tough question, mutta mun mielestä tää on hyvä kysymys ja hyvä sun just avata tätä. Onko sulla epävarmuuksia? On mulla tosi semi paljon jo, ja niitä totta kai aina yrittää peitellä ja näin, ja et ei ois, mutta on kyllä erilaisia. Aika paljon silleen on ollut kyllä tässä matkan varrella silleen, että ihmiset tekee sulle paskassa, sä huomaat sen myöhemmin ja ne hengaa sunkaan jonkun muun asian takia, kuin että sä olisit oikeesti vaan hyvä tyyppi ja näin. Ja niiden kautta sit syntyy, ja niin kuin mä sanoin, mä oon aika silleen kova miettiä, stressaa, ylikelaa asioita, niin sit mä aina, totta se menee siihen, että sä löydät sen vian sit sussa. Ja sit tulee sellainen insecurity, ja noit kun tulee paljon, niin sit yhtäkkiä sä oot aika silleen insecure ihminen, vaikka sä ehkä näytät muuta. Siis en mä sanois, kyllä mulla on silleen, ei mulla ole mitään silleen, että olisi mennyt niin pitkälle, että mulla on jotain social anxiety tai mitään sellaista. Mut on kyllä silleen. Ne ei ole ehkä silleen niinku ulkonäköjuttuja tai mitään sellaista, vaan ne on enemmän silleen niinku ihmissuhteisiin ja tällaisiin asioihin, kun jengi on tehnyt sulle pahasti. Taas toinen klisee silleen, että treat people how you want them to treat you, tai mitä se nyt ikin sanotaankaan. Ja niin kuin I live by that silleen, että mä yritän aina olla tosi jees kaikille, että kaikki saa hyvän fiiliksen, koska joku pieni juttu, mitä sä saatat sanoa mulle, niin mä voin kantaa sitä aika kauan sit mukaan. Tai siis oikeesti sellaista niin kuin pientä dissoa, että meillä on meidän friendiporukassa silleen, että tosi paljon haipataan toisiamme ja näin, ja kaikki tekee silleen siistä juttuja, koska siis jos mä sanoisin jollekin silleen, että joo, että hei, no mitä ikinä, äijällä on outo nenä, niin se voi olla silleen, että jos jengi voi... siksi mä näytin tonne, että mä en tarkoita nyt ketään, mut sille... Eli joskus 2018 mä aloin sit niinku... Siinä vaiheessa mä olin jo ollut siis alalla joku 5 vuotta, ja siinä totta kai
kasvanut ja niin, alkanut tajua vaan kaiken aika paljon paremmin. Ja alkanut tajua, että mikä hullu homma mulla on ollut meneillään. Ja alkanut tajua sen, mitä multa on otettu pois, mitä mä oon saanut. 2019 mä tein sen uuden levytyssopparin ulkomaille, eli Saksaan. Eli kansainvälisen levytyssopimuksen Universalille. Ja silloin tuli myös managementti Lontoosta. Eli nuo kuviot vähän niinku muuttu. Ja samaan aikaan mä alan niinku kasvaa aikuiseksi kunnon, mä alan niinku oikeesti miettiä asioita täysin eri tavalla. Sitten tulee 2020, joka oli varmaan mun elämän huonoin vuosi, mutta samalla ehkä paras vuosi. Mutta se oli tosi rankka vuosi. Mä tiedän, että 2020 oli rankka tosi monelle ja siis mä en sais valittaa. Multa ei ole otettu duunia, mun mutsilta, mun faijalta ei ole otettu duunia. Et ei sais valittaa, mutta oli kyllä silleen henkisesti kuitenkin tosi rankkaa, koska mä oon tosi kova miettiä. Se on niinku mun paras ja huonoin puoli on, että mä mietin kaiken tosi tarkasti ja silleen tosi yksityiskohtaisesti. Ja esimerkiksi jos tulee joku negatiivinen kela, niin mä mietin sen tosi negatiivisena ja sit mä saatan, että mulla on siis ihan hulluja silleen niinku mood swingeja, kun jotenkin niin, mä oon kova stressaa ja kova miettiä ja 2020 oli aikaa miettiä. Oli silleen niinku mä olin matkustanut koko mun elämän, mitä mä nyt muistan silleen, että mä 11-vuotiaasta asti niin aloin matkustaa just paljon niinku kaikki asioiden takia ja näin ja sit yhtäkkiä se täys stop. Sä et lähde mihinkään, sä oot sun huoneessa hakkaa pleikkari, mikä on muuten, mä oon siis unbeatable Warzones. Se on niinku, se on no, mulla on kaikki mun aseet on gold, ei kaikki, tietysti. Se ei ole silleen, että mulla on ollut vähän aikaa hakkaa sitä. Anyways, 2020 oli rankkaa, mä aloin miettiä silleen, että mitä mä nyt oikeesti oon, että kuka mä oon ja miksi mä yrittäisin vieläkin esitellä, että mä oon joku tällainen teinipoppari, kun mä en oo sellainen kuin mä oon, tiedätkö, haastatteluissa ja tällainen silleen kyllä mä oon aina yrittänyt olla silleen semi-auto, mutta siinä on aina sellainen, tiedätkö, poppistara-filtteri päällä, että sä et halua suututtaa ketään, mutta sä et oo sellainen ihminen, sulla on omia keloja ja kun mä hengän mun frendeen kanssa, niin mä en oo sellainen, tiedätkö, tosi fiksu, tiedätkö, sellainen, tiedätkö mitä tarkoitan? Et mä aloin miettiä silleen, ja mun musiikkikaan ei oo sitä. Et mun musiikki ei ole nyt ihan sitä, mitä mä haluaisin oikeesti tehdä, vaan se on silleen, että yrittää ehkä mennä kattoo listoa, että silleen, että okei, no tää toimii ja tiedätkö, tekee jotain samantyyppistä. Mut se ei ole sellaista musaa, mitä mä oikeesti haluaisin tehdä. Ja nää ei ole mun silleen oikeesti mitään tosi henkilökohtaisia tarinoita tai mitään. Mä kävin yhdellä reissulla 2020. Ja se oli silleen, se oli tosi hyvä reissu, koska mun levyyhtiö Saksassa niin linkkasi mut Hitimpulssien kanssa. Se on sellainen tuottajanelikko. Ja ne on tehnyt tosi paljon kovia proggiksia ja ne halusi sitten tehdä munkaan. Mitä ne yleensä tekee on, että ne ottaa yhden projektin, missä ne diggaa siiven alle. Silleen, että ne sitten rakentaa sen koko soundin. Ja tai jeesaa siihen, että check. Mut anyways, meistä tuli aika hyviä frendejä, et se ei sitten enää tuntunut yhtään duunilta. Mun managementti linkkasi sille samalle reissulle yhden kirjoittajan, sellainen kuin Alex Stacey, joka on siis Lontoosta. Ja me oltiin siellä 2 viikkoa siellä Saksassa. Oikeesti se oli vaan sellainen yksi iso vibe session. Me oltiin siellä, istuttiin, puhuttiin vaan. Ja meistä tuli silleen tosi hyvin, siis toi Alex on varmaan mun parhaimpia frendejä tällä hetkellä. Ja sit yhtäkkiä mä olin silleen, että kaikki nämä biisit, mitä me nyt ollaan tehty, on just sitä, mitä mä haluan tehdä. Ja ne on täysin mun omia tarinoita. Mä kerroin mun heartbreakeista, mä kerron mun ongelmista, mitä mä mietin, kun mä makaan sängyssä, en saa unta. Mä kerron niistä hommista. Mä oon silleen, että jumala, nyt tää on nyt tää ei mene aidommaksi, että tätä mä haluan laittaa
laittaa ulos. Meillä oli ollut siis varmaan joku 100 demoa valmiiksi, jotka kaikki meni roskikseen, kun me alettiin sitten Alexin kanssa kirjoittaa. Alex tuli kans itse asiassa Suomeen nyt joulukuussa. Mä olin sanomassa sitä siinä jossain vaiheessa, kun me alettiin puhua räpistä, sit mä sanoin, että mä unohdin. Yeah. Mutta jos mä kuuntelen paljon hip-hoppia ja tälleen, ja sit mä seuraan kaikkia beefejä, It's a Nice Drama, tiiätsä? Mä seuraan niitä tälleen, mut sit siellä tulee aina, että äijä tekee poppia. Sit mä oon silleen, niin mäkin, että mä oon nyt loseri ja tälleen. En mä kelaa tolleen, siis totta kai sit mulle poppi on sama kuin joillekin on hip-hoppi, silleen niinku se on se juttu. Ja mä sytyn niinku melodioista ja silleen, että tulee oikeesti silleen niinku touched fiilis. Silleen, että siinä on tosi paljon emotionia ja tälleen. Se jotenkin mulle, se on se juttu mulle. Yeah. Mut sit se on hauska silleen, että äijä took the easy way ja tekee poppia. No, tiedätkö? Varsinkin kun teet englanninkielistä poppia niin, ja sit muutenkin siis, mitä mä uskon, ja mä tiedän, tiedätkö, hip-hopissa voi olla niinku tosi taitava ja tiedätkö, voi olla lyyrisesti ihan niinku mastermind ja tälleen. Mut se, että tollaset junnut, jotka huutaa silleen pull up Stacy Casey, tiedätkö, silleen, niin en mä tiedä, onko se sit. Ja sit ne huutaa silleen, että äijä tekee poppia. Silleen, että no joo, mut sunhan, tiedätkö, popishän on silleen. Minkä toi bar? Minkä toi pull up Stacy Casey? Niin, mut tiedätkö, mitä tarkoitan silleen. Ja siinkin on sit, mulle on tärkeää, että musiikki herättää sulle jotain tunteita. Että onko se sit niinku hypeä, sehän on kans tunne. Ja näin, mutta se että niinku katsotaan poppia silleen vähän alaspäin joissain piireissä, niin se on musta väärin, koska se on samalla tavalla kuin niille se hip-hop, niin se on se juttu mulle. Joka artistilla pitää olla joku oma soundi, ja sen mä oon ymmärtänyt, jos tajunnut sillä kauan sit, mutta se, että sä et pysty oikein vääntämään väkisin silleen, että okei, no tää on mun oma soundi, että tää on niinku se, mitä mä oon, ja niinku musikaalisesti, vaan sun pitää löytää se. Ja se löyti, mä oon silleen, oh man, että nyt tää on niinku hauskempaa kuin koskaan tehdä musiikkia. Ja mä oon tuon Alexin kanssa siis kirjoittanut nyt kaikki noin mun tulevat biisit, ja toi oli niinku syy, miksi 2020 oli kans niinku paras vuosi, koska kaikki mun, mikä on huono juttu ehkä, mutta kaikki mun elämässä pyörii mun musiikin ympärille ja mun uran ympärille silleen, että mun hyvinvointi on suoraan linkattuna mun musiikkiin. Jos se homma toimii, koska se on mulle niin tärkeä juttu. Jos jengi diggaa mun musiikista, jos mä saan tehdä musiikkia, jos on tällainen, että mä voin löydän jonkun tällaisen Alex-tyyppisen ihmisen, kenen kanssa mä voin vaan oikeasti ottaa easyä tehdä musiikkia, niin silloin mä voin hyvin. Jos mulla ei ole sitä, jos joku juttu menee pilalle tai ne voi olla pieniäkin juttuja, joku juttu menee vähän niinku huonosti, niin sit mun niinku moodi crashaa täysin. Mä vertailen sitä vähän ehkä silleen, että nyt kun mulla on tollanen tiimi kuin mulla on, niin mä oon niinku vähän päässyt NRiin, mä oon niinku päässyt NHL:ään. Mut nyt se on mustakin silleen, että teeks mä hyvää musiikkia ja tykkääks jengi siitä. It all comes down to me. Ja se on sama sit ehkä jossain lätkässä esimerkiksi, että sua on otettu NRiin, nyt sun pitää tehdä niitä maaleja. Ja se voi olla psyykkisesti tosi rankkaa silleen, että susta odottaa aika paljon ja mun tavoitteetkin on niinku, ne on niin suuret, että joka ikinen juttu tuntuu vähän pettymykseltä, niin se on rankkaa. Ja sit kelaa sulla 2020, sulla on vuosi, missä ei tapahdu mitään. Sit sä vaan mietit tollasia juttuja, se on aika rankkaa. Kun menee jackpotin perään, niin ei se niinku helppoa. Ja se ei ole helppoa, siis sun pitää tehdä tosi paljon duunia, mutta se on myöskään helppoa silleen psyykkisesti, jos sä haluat jotain tosi paljon. Ja silleen mikään niinku, että sä lopetat, ei ole silleen optioni, sulla ei ole mitään muuta optionia. Toi mun uusin biisi Waving at Cars kertoo vähän siitä, kun sulla ei oikein ole mitään pläniä. Mulla on tää yksi pläni. Ja totta kai mä teen aina silleen, että jos mä tienaan jotain hyvin ja näin, niin mä yritän sijoittaa ne silleen, että mulla on sit tulevaisuudessa jostain juttua ja lähes silleen isosti, niin mulla on. Mutta kuitenkin mulla on yksi juttu, mitä mä haluaisin tehdä, ja se on tää. Ja sit toi Waving at Cars kertoo siitä, kun se on kirjoitettu rakkausbiisinä, mut mulle
se tarkoittaa sitä, että kun tälleen 20-vuotiaana sä näet, kun ihmiset vähän niinku kaveriporukat hajaantuu ja menee, niin jengi alkaa tekemään omia juttuja, alkaa opiskelee ja menee sille elämässä eteenpäin, joku löytää jonkun rakkauden, ja sille elämä menee eteenpäin, mutta sitten sulla on sellainen fiilis, että sä oot vähän stuck niinku tässä samassa tilanteessa. Ja aika monella voi olla se, mitä mä oon puhunut ihmisten kanssa, niin aika monella voi olla sellainen niin kuin mun ikäisenä, varmaan missä tilanteessa vaan elämässä, että sulla on vähän silleen, sä vaan niin kuin vilkutat autoille, kun muut menee eteenpäin, mutta sä oot sitten niin silleen stuck. Mä en tiedä, nyt oli vähän sekavaa selittelyä, mutta oli vähän silleen mind flow, you know.